Meillä oli nälkä silloin. Niin, ei enää. Alennus pitäis saada jo. No pitäiskö? Eikä oikeesti ihan lähdetty. Kattoo mua. Yhä. Looran paikalla. Loora. Kuka on Looran paikalla? Loora hullu. Minä. Se on niin hullu. Ihanaa. Niin miten se rahajuttu on? Ei kyllä rahaa, mitä me maksaa. Ei kyllä mitä me maksaa tässä puitteissa niin vaan. Tulee nälkä. Mikä on meidän pizza? Ei. Kinkuru, tonnikala, ammia, Mä lopetan tänne. ja jauhe.